Jaha, huomenta päivä. Siirretäänpäs mikkiä vähän tuosta tuonemmas. Keli on tosi viileä ja tuuloo hirveästi. Aarinko paistaa. Savustinta olisi tarkoitus viritellä tuossa ja tein semmoisen ratkaisun, että mennään tuonne sisälle kahtomaan autotalliin sitä nyt, niin ei palailuta tänne pellolle. Joo, eli savustiminenhän oli tämä Halapa-hallista ostettu savustin. Sähkösavustin. Ei ole termostaattia eikä mitään semmosia sietoja tässä. Näissähän lämpötila nousoo oletettavasti aika helekkarin korkeassa. Esimerkiksi siinä puolen tunnin ajassa, mitä viimeksi savustin sen lohoen, niin kokeilenpa ensinnäkin mitata, että minkälaisia lukemia se niinku antaa lämpötilaksi. Joo, minä hommasin tämmösen, Halapa-hallista tämäkin. Eli tämmösen lämpömittari, ja tällä myös saa rajoitettua sitä lämpöä. Kyllä sillä tehot riittää 3600 wattia ja lämpötila on 120 on se maksimilämpötila. Siinä on anturi ja sitä me nyt kokeillaan. Mietin, että reekkeä tehdään, mutta tuolta jos otetaan yksi ruuvi vaikka poikkeen, niin eiköhän myös suoha tuolta reiästä sitten anturi ujutettua sisälle. Niin myö ehkä tehdään. Vois ehkä olla reikä suurin piirtein sopii. Eli tehdään ekana mittaus, että mitenkä se esimerkiksi puoli tuntia kun päällä on, niin kuinka kovat lämpötilat meillä pömpelissä on sillä. Tuo ruuvi talteen. Ruuvi talteen tuosta. Pitäisikö meidän jatkojohtoon tämä laitto, niin meidän ehkä pitää laittaa. Oho, tuo holahtaa tuosta tuonne. Entäs tuon kanssa, saisiko sitä? No tuo olisi vähän. Solmittaisiko tuohon vaikka jotain niin. Suotais puotettua se sitten tuosta. Tuohon tappaa. Vai ylettäisikö tämä tuonne ihan seinään asti nyt? Ei roikkus tuo anturin johtokaan tuossa. No sehän yletti siinä. Sehän on aika aistikas. Sitten tarvittais tuo ei ihan yletä. No tuohon tarvittaa jatkojohto sitten. Joo, eli siinä pois anturi paikallaan, se pysyy varmaan siinä. Jatkojohto on siellä ja tuolla on itse tuo. Eli se mittaa ylhäällä näkyy paljonko sillä nyt on lämpötila ja jos se nyt jotain niin näkyy. Niin laitetaanpa tuo päälle ja minä koitan suoha tähän kuvauksen jonkunlaisen, niin seurataan se puoli tuntia, että miltä se lämpötila näyttää siellä. Sitten voidaan testata rajoitushommelia myös. Joo, laitetaanpas luukut kiinni ja ruvetaan testoamaan. No niin, koitetaan suoha sitä selveä. Minä zoomaan sitä vähän tuohon ja pistetään tähän tämmönen pikkuinen nopeutus nyt päälle ja. Niin, laitellaanpa se tuosta kääntiin. Eli tuosta suohaan on-offilla tai sillä ajastimella. Niin laitetaan nyt sille on. Eli nyt pitäisi lähteä meillä vekotin päälle. Ja annetaan olla se, no vaikka se 20 minuuttia, mitä se oli
viimeisiä piällä. Joo, kyllä se lähti piällä. Nyt palataanpa sitten kohta, miltä lämpötilat näyttää. Mikäs errori meillä nyt on? Mitä ihmettä? Joo, no eihän se toki onnistunut se maksimilämpötilan mittaus, kun tuossa on se 120, missä se sitten lyöpi stopin kokonaan, niin tehdäänpäs tämmönen toisenlainen mittaus sitten. Eli laitetaan perinteinen uunilämpömittari tänne. Ja mitataan sillä tapaa. Kun minua ainakin kiinnostaa paljon, kun sillä se huippulämpötila on. Tai lämpötila on silloin, kun se on vielä sen puoli tuntia esimerkiksi ollut. Eli otetaan uusiksi. Minä pistän sen 20 minuuttia päälle ja kurkistetaan sitten luukkuun, että paljonko mittari näyttää. No niin, nytpä meillä on ollut savustin päällä se 20 minuuttia. Otettaanpas johto ensinnäkin jo pois. Ja sitten pikainen tarkastusta, mitä mittari näyttää. Hanskat pitää kyllä kätteen panna niin tuliin, että pallaa muuten käät varmaan. No mittarihan näyttää vaiota 300. Ihan pikkusen vai. Joku 290 ehkä aika lähellä. Joo. Näkyykö se mitenkään päin kameraan? Eli turhan kuumahan se vähän ehkä kalalle on tuommoinen lukema. Tai millekään muullekaan. Eli kyllähän sitä pitäisi rajoittaa lämpötilaa ihan selvästi. Joo, no. Siihen me nyt kokeillaan kelloa. Annetaan nyt jäähtyä se, että sillä lämpötila tippuu. Ja sitten ruvetaan kokeilemaan tai mikä kello tuo nyt onkaan. Lämpötilavahti vai mikähän se olisi. Siinä on muistaakseni miinus 45 astetta viiva 120 astetta plus on se raja, missä se lämpötiloja haistellaan. Ja niihin huarukkaan pystyy sitä sitten rajoittelemaan. Katsotaanpa kohta sitten. Joo, voitaisiin meidän sijajat koettaa tähän nyt tehdä tuolla setillä mäntti muistaakseni tuonne. Siihen laitettaisiin se, minkälaisissa rajoissa se olisi hyvä panna. Olisiko se 5 astetta vai 10 astetta se raja. Esimerkiksi 95. Ja vaikka 100 astetta sitten se, missä se katkaisee sen. Tässä vaan nyt mieti, että kun se saassa 20 taas se ylimännö, se errorin sitten tekee, niin kerkiiköhän se nousta tuolla pöntössä? No ei se ehkä siitä lämpiä enempää kun se katkaisee sen vastuksen tuossa saassa asteessa. Kokeilla nyt tämmöisillä ensimmäisellä. Tuosta setistä pian.
Nyt se on aatoasennolla ja nyt se antoi luvan lähteä pialle ja se nyt 100 asteeseen lämmittää, sitten katkaisee ja sitten kun 95 on lämpötila, niin se tuossa laittaa pialle ja saassa tuossa katkaisee. Kokeillaan tällä lailla. No niin, laitetaanpas pialle, sillä nyt 37 näyttäisi tuo lämpötila oleva ja. Enpäs pistä luukuttila kiinni ja pistetään mööpeli kääntiin ja katsotaan mitä tapahtuu. Eikä tapahdu mitään. Otetaan johtoseinä ja nythän se sieltä luvan on antanut ja mistäs me johto suotosta ujuutettua. Katsotaan mitenkä ruppaa lämpötilat tuossa kehittyy. Eli nyt se lähti varmaan niin pialle. Kyllähän sillä aato on ja käsky on pialle. Lämpötila lähti nousuun. Se aika pikaisesti nostaa sinne 100 asteeseen. No nyt oli lähtö lämpötila melkein 40, mutta. Katsotaan miten tämä kehittyy tässä. Hankala vähän diginäyttöä kuvata, kun siinä etäistä valoa on. Ja sitten jos takapuolelta valoa laittaa, niin se vähän heijastaa sitten. Mutta minä koitan zoomata sen tuohon lukemaan jotain. En tiedä, onko se hyvä vai huono tapa tällä lailla sitten katkoa virtoa tuolta vastukselta vai olisiko se parempi vaihtoehto. Tosiaan sitä tehoa pelkästään rajoitteen. Että vastus olisi piällä, mutta se ei niin kuumana kävisi se vastus. Mutta sitäkin voi jo sitten kokeilla, kun minä siihen jonkun sijätimen keksin. Mutta kokeillaan nyt tällä. Kun eiköhän se 100 asteessa jo ruppaa tuo puru savuamaan. Tai jos ei ruppaa savuamaan, niin sitten se pitää tehdä sillä, että suohan se ensin savuamaan ja sitten vasta tämän kautta laittoa se hyrskyttelemään. Ensin käytetään vähän isompi lämpö ja sitten pienennettäisiin. No niin, lämpötilapa ruppaa sillä 90 hujakoilla nyt olemaan ja eihän siihen hirmu kauan tosiaan mennä. Nytpä me nähdään, että miten se katkaisee sen tuolla kuumissa lämpötiloissa ja kuinka korkealle se kerkii tuossa mennä. Nyt olisi 100 meillä rikki. Nyt se katkaisi sen. Eli pikkusen alemmassiin voisi sijaittaa tuon. Sijaitteet tuon, että siellä lämpötila vielä noin paljon kuitenkin niin nousuu. Eli varmasti joku 90 astetakki, kun olisi se, mihin se sijaittaa, niin se ei kiippeisi noin korkealle sitten. Joo, se nyt hyppäsi 120. Se kohta katkaisee sitten. Virrat varmaan poikki. Noin. No niin, otetaan uudestaan. No niin, tehdäänpäs uudet tänne nämä. Siellähän se 100 asteen kantturoilla varmaan voisi olla semmonen suht hyvä lämpötila, että turhaan sitä sen korkeammalle varmaan ajaakaan. Se on tuolla yläpiässä, kun se lämpimässä piässä on, niin, ja sitten kun se vasta katkaisee, niin sillä kerkii jää vielä lämpötila nousta. Tähän tuohon siihen tulloon väkisin niin semmoinen haitari, mutta
Silloin sitä ei saa tasaisesti tuota lämpötilaa. Tällä. Sillähän sillä tehoalentimella saisi sitten saisi pysymään sen tasaisena sen lämpötilan. Ehkä. Sitäkin pitää meidän kokeilla, kun suohan siihen vermeitä. Kuinka kuumas vetää se nyt tuolla lämpötilalla. Katsotaanpa se vielä. Ja sitten me on numeroita tuijoteltu kyllä ihan tarpeeksi. Ja pitäisi lähteä jo kaupungissa käännymään välillä. 9.5 sammutti. Mutta kuinka korkealle kiippii? Kiippii ja hiippii lämpötila. No eihän se rajusti nouse tuossa ennen. Että aika lailla sillä 100 nurkilla pyssyy. Joo, nytpä se lähti taas tippumaan. Kyllähän se varmasti toimii niin kuin se on suunniteltu toimivaksi. Tällä minä kokeilen tässä tänään tai huomenna kalan savustusta ja katsotaan miten se toimi sitten. Kyllä minä sitä tuolla nyt kokeilen ja. Eihän semmoinen tehoale niin kummallinen ole rakentaa siihen, että niitähän on valmiita potikoita, millä pystyy sietämään. Tai onhan mahdollisuuksia varmasti monenlaisia, mutta semmoista minä nyt ehkä kokeilen tuohon kuitenkin seuraavaksi vielä. Niin on hyvä verrittää niitä. Ja noinhan se varmaan termostaatti toimii niissä valmiissakin vehkeissä. Eihän se nyt ole absoluuttinen, että se pysyy just se lämpötila siinä, että onhan niissä aina se pieni haitari. Ainakin näissä perinteisissä näissä. No niin, kokeillaanpa nyt lohen savustusta. Uudemman kerran. Tuuloo melko vahvasti, mutta siellä on pari filettä. Nyt laitan tällä, että ei kun vaan näin ja päälle ja sillä selvä. Pannaanpa niitä omenapuitakin sekkaan. Tein tommosia tappia muutaman tuonne. Laitetaan ihan muutama palanen sinne. No, sitten pönttö kiinni. Ja kunnolla kiinni. Ja nyt vähän koostutin noita puruja, niin eivätpä ainakaan roihaha tullut. Sitten johto seinä ja ruvettaa ootastelemaan. Ja nyt on mulla se lämpötila vahti tuossa päällä, niin sen mukaan nyt mennään. Eli siellä se nyt on. Se on se 94 ja 94,5 mulla nyt asetusarvot siinä. 14 astetta on nyt lämmintä näköihin. Siitä se ruppaa lämpiä. Ja annetaan nyt olla semmonen 50 minuuttia ehkä niin. Ehkä aika hyvä. Se viimeis niin kuumana oli, sillähän se tuli 20 minuuttia, mutta kokeillaan nyt tällä vähän miedommalla lämmöllä. Joo, siltähän ruppaa savua vähän tupruttelemaan. Kyllä se toimii näin. Lämpötila 62 astetta ja 63 ja savua se ruppaa jo muodostamaan. Kyllä se toimii ihan hyvin näin. No niin, lohipa on ollut sillä 50 minuuttia. Otetaanpas johtoa vähän tuosta seinästä. Kurkista, että mitä sille kuuluu. Lähettelä savu nousi. Savu nousi. Otetaan tuo pikkupalanen. Kyllähän se on ihan kypsän näkö. Napa maasta. Ruotoon.
On se kypsä. On. Hyvin onnistuu näin. Pahain laatasen ja otan sen siihen ja ruvetaan syömään sitten. Joo, eli ihan hyvin tuohon tappaan niin onnistuu, että rajoittaa tuolla lämpövahilla sitä lämpötilaa. Pitää hakea sitä lämpötilaa ihan kohilleen siinä ja on aika hyvä tuo nuija. Ei pääse ainakaan kuivahtamaan. Kyllä se nuin niin näkyy toimiva. En tiedä, tekeekö se hyvää vastukselle, kun sitä katkottaa välillä, mutta eipähän se monta kertaa kerkiä pialle ja pois mennä siinä, että ehkä se toimii. Sen mitä toimii. Joo, nyt mä lähden lohen syöntiin. Aiku hei.